Tämän videon tarkoituksena on havainnollistaa, kuinka invasiivisesti ventiloidun aikuispotilaan hengitysteiden eritteiden imeminen ja tehostettu suunhoito toteutetaan tehohoidossa. Invasiivisesti ventiloidulla potilaalla on asennettuna keinoilmatie. Keinoilmatie kulkee suun, nenän tai ihon kautta auttaen potilaan happeutumista ja keuhkoventilaation ylläpitoa. Video on kuvattu Oulun yliopistollisen sairaalan tehohoidossa ja toteutettu uusien, kansainvälisten näyttöön perustuvien hoitosuosituksien mukaisesti. Videossa toteutetaan myös hengityslaitehoidon aikana syntyvän keuhkokuumeen, eli VAPin, ennaltaehkäisyn uudistettuja hoitokäytänteitä. Alahengitysteiden imeminen on yleisin tehohoidossa toteutettu invasiivinen toimenpide. Imua ei suoriteta rutiininomaisesti, vaan se tehdään silloin, kun se on kliinisesti perusteltua. Hengitysteiden eritteiden imeminen suoritetaan, mikäli potilaalla on limarahinoita tai silmiin nähtävää eritettä hengitysteissä. Potilas ei itsenäisesti kykene yskimään tarpeeksi tehokkaasti, hengitystiepaineet nousevat, hiilidioksiditaso muuttuu äkillisesti kapnografiassa, epäillään aspiraatiota, happisaturaatio tai valtimoverikaasuarvot huononevat ilman näkyvää syytä, täytyy ottaa mikrobiologinen näyte tai potilaan kehonkieli muuttuu. Invasiivisesti ventiloidun potilaan huono suuhygienia altistaa hoitoon liittyville infektioille, kuten VAPille. Tehostettu suunhoito vähentää hoitoon liittyvien infektioiden esiintyvyyttä ja kuolleisuutta, lyhentää mekaanisen ventilaation kestoa ja tehohoitoaikaa. Potilaan tehostettu suunhoito toteutetaan mekaanisesti 2 kertaa vuorokaudessa sekä kemiallisesti klooriheksidiinihuuhteella 4 kertaa vuorokaudessa. Hengitysteiden imu suoritetaan 2 hoitajan tekemänä. Aseptiikka ja oikea imutekniikka ovat tärkeässä roolissa, sillä hengitysteiden imu altistaa potilaan hengitykseen ja verenkiertoon liittyville muutoksille, infektioille ja painevaurioille, keuhkoputkikouristuksille eli bronkospasmille sekä keuhkon osien ilmattomuudelle eli atelektaasille. Toimenpide aloitetaan käsien desinfioinnilla. Toimenpiteen aikana käsien desinfiointi suoritetaan jokaisen työvaiheen välissä. Sekä toimenpiteen suorittaja että avustaja suorittavat suojavarusteiden eli visiirimaskin ja kertakäyttöesiliinan pukemisen. Potilas esivalmistellaan imutapahtumaa varten antamalla nopeavaikutteista kipulääkettä. Samalla potilaalle kerrotaan toimenpiteestä ja kehotetaan yskimään toimenpiteen aikana, jotta keuhkojen eritteet nousevat keuhkojen syvemmistä osista keinoilmatien ulottuville. Toimenpiteen aikana tarvittavat työvälineet varataan erilliselle tasolle. Steriili imusetti, joka sisältää steriilin kupin ja suojakäsineet sekä tehdaspuhtaan halkioliinan. Mittaasteikollinen imukateteri Y-yhdistäjällä tai imun vapautusväylällä. 0,9% natriumkloriidi huuhteluneste, visiirimaski ja kertakäyttöesiliina toimenpiteen tekijöille sekä suojalasit potilaalle. Potilaan kuffin paine tarkistetaan aina ennen ja jälkeen toimenpiteen potilaan aspiraatioriskin välttämiseksi. Kuffin paine tulee olla 20–30 vesisenttimetriä. Potilas asetetaan 30–45 asteen kohoasentoon ja hänen silmänsä suojataan ennen toimenpidettä. Potilas esihapetetaan hieman ennen toimenpidettä 100% hapella 30–60 sekunnin ajan. Sitten laitetaan Erkki sulle päälle tämmöinen liina, suojataan roiskeilta. Potilaan kanyylien juuret ja kolmitiehanat suojataan halkioliinalla. Toimenpiteen suorittaja tarkistaa imulaitteiston toiminnan, jossa imutehon tulee olla mahdollisimman matala. 20 kilopaskalia 145 elohopeamillimetrissä. Näin vältytään imun aiheuttamilta limakalvovaurioilta. Avustaja tarkkailee keinoilmatien paikallaan pysymistä
mutta myös potilaan pulssioksimetriaa ja hengitystaajuutta, ihon väriä ja verenpainetta, syketaajuutta ja kipua sekä eritteiden laatua, määrää ja väriä. Mikäli potilaan nielussa on eritteitä, toimenpiteen suorittaja tyhjentää sen imukatetrilla tehdaspuhtaat suojakäsineet kädessä. Jos käytössä on puoliavoin imu, avustaja desinfioi piipin säästäjän suuaukon tehdaspuhtailla taitoksilla, jotka on kostutettu 80-prosenttisella denaturoidulla alkoholilla. Mikäli näkyy selviä eriteroiskeita, ne puhdistetaan keittosuolaan kostutetuilla taitoksilla ennen desinfiointia, koska alkoholi polttaa eritteet kiinni. Mikäli potilaan hengitystieerite on sitkeää, karstaista tai keinoilmatie tuntuu tukkoiselta, voi avustaja ruiskuttaa potilaan hengitysteihin esitäytetyllä ruiskulla 0,9% natriumkloridiliuosta 2-5 ml sisäänhengityksen aikana. Ennen imutapahtumaa toimenpiteen suorittaja pukee steriilit suojakäsineet. Seuraavaksi toimenpiteen suorittaja tarttuu imuletkuun ei-dominoivalla kädellä, jolloin samanaikaisesti avustaja aukaisee imukateterin suojapaperin ja yhdistää imukateterin imuletkuun. Samalla kun avustaja poistaa suojapaperin, toimenpiteen suorittaja tarttuu imukateteriin dominoivalla eli steriilillä kädellä. Toimenpiteen suorittaja vie imukateterin alahengitysteihin varovasti Y-yhdistäjän ollessa auki. Toimenpiteen suorittaja imee hengitystiet imukateterilla ainoastaan keinoilmatien syvyydeltä, jotta vältetään mahdolliset limakalvovauriot. Imukateteri vedetään rauhallisesti pois välttäen sen pyörittämistä. Alahengitysteiden imussa vältetään pitkiä imukertoja, jolloin yhden imukerran tulee kestää alle 15 sekuntia. Näin vältetään potilaan altistuminen toimenpiteestä johtuville liialliselle hengitykseen ja verenkiertoon liittyville haitallisille vaikutuksille. Samalla imukateterilla voi imeä 2-3 kertaan. Jokaisen imukerran välissä potilaalle tulee antaa lisää happea välittömästi, jotta ehkäistään potilaan happivaje. Lisähapen antamisen aikana annetaan myös potilaan oman hengityksen tasaantua. Alahengitysteiden imun jälkeen nielu imetään tyhjäksi eritteistä sekä imuletkusta huuhdotaan 0,9% natriumkloridihuuhtelunesteellä. Huomio imupaineen pienentäminen. Toimenpiteen suorittaja käärii käytetyn imukateterin suojakäsineen sisään ja laittaa sen jäteastiaan kontaminoimatta itseään tai ympäristöä. Avustaja tarkistaa intubaatioputken syvyyden sekä laittaa kertakäyttöiset, likaantuneet välineet sekä suojat jäteastian kontaminoimatta itseään tai ympäristöä. Suojakäsineiden poiston jälkeen kädet desinfioidaan, jonka jälkeen omat suojavarusteet poistetaan sekä ympäristöön voidaan koskea. Hoitaja tarkistaa kuffin paineen, jonka tulee olla edelleen 20-30 vesisenttimetriä. Toimenpiteen jälkeen potilaalta kuunnellaan hengitysäänet ja arvioidaan toimenpiteen vaikuttavuus. Vaikuttavuudesta kertoo hengitysäänten ja kapnografia-arvojen korjautuminen, hengitystiepaineiden lasku ja kertatilavuuksien sekä happeutumisen parantuminen. Toimenpiteen lopuksi kädet desinfioidaan ja kirjataan eritteiden määrä, laatu ja väri sekä tehdyt toimenpiteet potilasasiakirjoihin. Muista, mitä et ole kirjannut, sitä ei ole tapahtunut. Suunhoito pyritään ajoittamaan alahengitysteiden imemisen yhteyteen niillä kerroilla, kun se on mahdollista. Nykyisen hoitosuosituksen mukaan suu puhdistetaan mekaanisesti harjaamalla 2 kertaa vuorokaudessa sekä kemiallisesti kloriheksidiinihuuhteella 4 kertaa vuorokaudessa. Sen lisäksi potilaan nielu tyhjennetään eritteistä tarvittaessa tai 2-4 tunnin välein sekä aina ennen potilaan asennon vaihtoa tai siirtoa. Näin ehkäistään potilasta aspiroimasta
taudin aiheuttajilla kolonisoitunutta nielueritettä alahengitysteihin. Suuta kostutetaan sekä huulia rasvataan myös 2-4 tunnin välein. Potilasta informoidaan tulevasta toimenpiteestä ja kehotetaan osallistumaan hoitoon omien voimavarojen mukaisesti. Kädet desinfioidaan ja kerätään apupöydälle tarvittavat välineet hoitotoimenpidettä varten. Visiiri, maski ja kertakäyttöesiliina, suojalasit potilaalle, halkioliina tai kroonikkovaippa, puuvanu ja hammasharja, steriiliä vettä, 15 ml 0,2% kloriheksidiinihuuhdetta, 20 ml ruisku, kostutuskeeli tai suihke, huulirasva sekä purentasuoja. Potilas avustetaan 30-45 asteen kohoasentoon. Tarkistetaan imulaitteen toiminta sekä säädetään imuteho mahdollisimman matalalle tasolle, enintään 10 kilopaskalia 75 elohopeamillimetrissä. Desinfioidaan kädet. Tarkistetaan myös kuffin paine ja säädetään se riittävälle tasolle 20-30 vesisenttimetriä. Potilaan silmät suojataan suojalasein sekä kiinnitetään huomiota siihen, että kanyylien juuret ja kolmitiehanat suojataan halkioliinalla tai kroonikkovaipalla. Kädet desinfioidaan ja puetaan ylle kertakäyttöesiliina, visiirimaski sekä tehdaspuhtaat suojakäsineet. Toimenpiteen suorittaa 2 hoitajaa. Avustaja huolehtii eritteiden imemisestä, keinoilmatien paikallaan pysymisestä sekä potilaan tilan tarkkailusta. Avustaja tyhjentää imulla potilaan suun ja nielun eritteistä ja samalla toimenpiteen suorittaja huuhtelee suun steriilillä vedellä. Suun mekaaninen puhdistus alkaa hampaiden harjauksella. Hampaat harjataan pienellä, tuuhealla ja pehmeällä hammasharjalla 1-2 minuutin ajan edeten iän rajoista muille hampaiden pinnoille. Jos limakalvot vuotavat herkästi tai ovat rikkoutuneet, voi käyttää vanu- tai vaahtomuovitikkua. Tämän jälkeen harjataan kieli- ja intubaatioputken ulkopinta yhdensuuntaisella liikkeellä nielusta ulospäin. Lopuksi puhdistetaan posket ja kitalaki vanu- tai vaahtomuovitikuilla. Suun kemiallinen puhdistus tarkoittaa potilaan suun huuhtelemista kauttaaltaan laimentamattomalla 0,2% klooriheksidiinihuuhteella. Huuhdetta käytetään 15 ml. Kemiallisen puhdistuksen jälkeen potilaan suuta ei huuhdota enää steriilillä vedellä. Tarvittaessa avustaja voi lopuksi imeä nenän ja nenänielun puhtaaksi ohuella imukatetrilla noin 10 cm imusyvyydeltä. Toimenpiteen suorittaja laittaa kertakäyttöiset suunhoitovälineet jäteastiaan, kontaminoimatta itseä tai ympäristöä. Kädet desinfioidaan. Tarkistetaan, että kuffin paine on riittävä, 20-30 vesisenttimetriä. Puetaan tehdaspuhtaat suojakäsineet. Intubaatioputken paikkaa vaihdetaan säännöllisesti ja aina silloin, jos on merkkejä putken aiheuttamasta ihovauriosta. Kostunut tai likaantunut kiinnitysnauha vaihdetaan puhtaaseen sekä tarkistetaan, että intubaatioputken syvyys on oikea. Potilaan suu kostutetaan ja huulet rasvataan. Loput kertakäyttöiset välineet ja suojat laitetaan jäteastiaan. Kädet desinfioidaan ja sen jälkeen riisutaan omat suojaimet. Toimenpiteen aikana arvioidaan hampaiden, kielen ja limakalvojen, huulten ja suun pielien kunto sekä syljen koostumus ja määrä. Hoitaja kirjaa potilaan suun kunnon ja tehdyt toimenpiteet potilasasiakirjoihin.